sellainen ratkaisu, että kun tässä ei ole 100 vuotta nuorempia tietoja, ja sitä haluttiin esitellä käsittelyllä siihen lisästä kuvia. Mutta mitä se sitten merkitsee? kuinka tämä? No, mulla on nyt jotakin teorioita, Kuinka luotettavaa tämä sun materiaali on? Siitä on jonkin verran aikaa, kun on filmikielessä kerännyt, ja se on suoraan kaikki suunnitelma. No nythän minä satuinkin sitten ihan oikein henkilön käsin omin pienin kätösin olen kirjoittanut joka ikisen tiedon, mitä suunnitelmassa on. Oletko sä Marttila vai joku? Ei, Perttilainen. Jos me sun kanssa puhuttu puhelimeen. Mikä se nimi on? Jaskari. Ajattele, kun meikäläisilläkin on 9-vuotiaana jäänyt mieltä kaivaa. Maatikoita ja väkäisiä Käy syömässä ihan rauhassa ja tuu sitten. Ja jos tulee tosiaankin kysymys